Ama gülme. Hani o ikisi kohta uyman. Mitä? Kun pähkin näkee merta ollenkaan lähellä. Siellä ei oikeasti mitään merta eikä mitään eikä mitään lähellä. Siellä tulee taas tosi kuuma pähkinäkö, kun siellä ei oo mitään. Tää on aika lämmin tähti kohta ainakin. Menkö mun uimaa kohta? Sitten ei tarvii enää tänä iltana mennä enää. Okay. Mä vien itse tonne sitten.
En mene vielä uimaan, mä menen myöhemmin. Tuulee aina. Mikä pyyhe?